Huomenna vastassa musta makkara kotila, millä mieli? Musta makkara kotila on aina ollut hyvää kortilla. Toivottavasti huomenna on aikakin kortti. Onko? Ei oo. Entä Jallu, onko huomenna? Mitä? Musta makkara kotila, onko huomenna? Onko? Vastaa, kysy siltä. Onko musta makkara kotila huomenna vastassa? Ei oo. Joo, pitäis olla viimeinen. Vai eikö onko? No. On. Tekeekö musta makkaraa kotiilla huomenna maali? Ei. Ei niin. Entä Pete kotiilla? Entä Panu kotiilla? Ei niin. Yksinäinen taikuri.